Toiseen pääkenttään, jossa naisten keihäs. Sanni Utriainen 58-26 toisella heittokierroksella. Siitä Utriainen liikkeelle. Kolmannen kierroksen heitto tulee tässä. Keihäs taakse. Hyvin lähtee keihäs kädestä. Kädet ilmaan ja nyt on pitkä heitto. Se on todella pitkä heitto. Sanni Utriainen puhkaisee 60 metrin rajan. Samalla siinä metrit lisääntyvät ja taitaa olla 63 metriä tämä Utriaisen heitto. Nyt tulee se jättiosuma. Täydellinen onnistuminen tähän kilpailuun kolmannella kierroksella. Se on päälle 63 metriä. Nyt ei enää puhuta Pekingin rajasta, vaan puhutaan tällaisilla heitolla jo menestymismahdollisuuksista Pekingissä. Loistava Sanni Utriaisen repäisy päälle 63 metriä. Fantastinen onnistuminen, 63.03. Aivan loistava, menee kerta heitolla Suomen kaikkien aikojen tilaston neloseksi edellä. Vain Paula Tarvainen, jonka Suomen ennätys 64.90. Kolkkala 64.06 ja Ingberg 64.03. Ja sitten tuleekin jo Sannin tämä heitto. Ja tällä heitolla olisi oltu MM-kisoissa Moskovassa 7. Että ihan hyvin tuommoista 8 joukkoa sijoittumista tämän tasoisissa heitoissa. Tietenkin Sannin täytyy tätä teknisesti onnistunutta heittoa nyt pystyä toistamaan sitten. Mutta nyt lähtipä keihäs muuten hienoa asentoa, todella hyvä asento. Sen näki välittömästi, kun keihäs lähti Utriaisin kedosta, että silloin kyllä lentää 63.03 ja Utriainen valmis Pekingiin. Lämpimät onnittelut, Sanni. Hurja temppu. Kun ennätys paranee lähes 2 metriä, niin jotain siinä taatusti tapahtuu. Kerro vähän tarkemmin tuosta ennätysheitosta. Niin siis sehän parani niinku 3 metriä. Et ei mitään, mä sain kerrankin heitettyä asentoa. Niin silloin kun se saa hyvän asentoa, hyvää tukea vasten, niin sitten se lähtee tuollain nätisti. Ja vihdoin viimein pääsi heittää. Tunsitko sä heti, kun se heitto lähti kädestä, että nyt menee pitkälle? Joo, se tuntuu semmoiselta sopivan tasapainoiselta. Että, niin. Se semmoinen tasapainon hyvä heitto, niin se ei tunnu periaatteessa niin kuin pahalta millään lailla. Mutta tasapainoinen, hyvä fiilis. Ja sitten pääs räppääsee sinne perään vielä. Tuuletus se heiton jälkeen oli aika vapautuneen oloinen. Kerro vähän, mitä pyöri mielessä siinä vaiheessa. Niin, että no niin, että tulihan se sieltä lähinnä ja sitten, että nyt on aika tanssia. Tai että nyt pääsee niin kuin fiilistelemään sitä tavallaan, mikä on ollut itsellä tiedossa. Ja tuosta pitkästä heitosta, niin mä otin kuvan kännykällä, kun mä itsekseni ihan huvikseni kirjoitin aamulla veikkauksesta heitän 64 ja 13. Ja otin kuvan sitten sillä, että se on kellonaika. Että jos niin kävis, niin niin sitten olisi tavallaan todiste, että oi itse ennustanut itsensä, mutta ei se nyt hirveän kauas jäänyt. Siinä mielessä ihan hauska. Tosiaan tämä on tämmöistä niinku oman pään leikittelyä. Että ei se kauas tosiaan jäänyt. Hei, onnittelut ja hyvää matkaa Pekingiin. Kiitos.